No niin, terve vaan kaikille ja tervetuloa taas Varusvarastolla videosarjan pariin. Tämänkertaisessa jaksossa käydään läpi niitä varusteita, joita minä käytän nukkuessa jopa alle -30 asteen lämpötiloissa. Vuodenvaihteessa oltiin Käsivarressa kaamosvaelluksella kaverini Antin kanssa ja siellä lämpötilat ensimmäisenä iltana oli siellä -37 tienoilla ja 30 tai sen tietämillä pysyi lämpötilat koko reissun ajan aika lailla. Eli varusteilta vaadittiin jo aika paljon. Ja tämänkertaisessa jaksossa käydään läpi juurikin näitä nukkumisvarusteita. Ja siitä onkin tullut siinä kaamosvaelluksen videolla aika paljon kysymyksiä. Ja sitten yksityisviestinäkin, että minkälaista makupussia käytän, mitä alustaa käytän noissa lämpötiloissa. Niin tässä videossa perehdytään niihin. Ja tällä videolla on pikkusen vähän teknisempää puhetta, puhutaan R-arvoista, feedpowereista sekä sitten näistä käyttölämpötiloista, mutta yritetään parhaansa mukaan selitellä niitä. Ensimmäiseksi tällä videolla käydään läpi niitä vaatteita, mitä mä tykkään käyttää makuupussissa nukkuessa. Eli niillä vaatteilla, mitä päiväaikana käyttää, missä hikoilee, niin ei kannata makuupussissa käyttää, vaan nukkumista varten kannattaa olla aina puhtaat uudet vaatteet. Ja itse käytän alimmaisena kerroksena verkkokerrastoa. Eli mulla on tässä tämmönen Brynjen verkkopaita, siihen verkkohousut, se on loistava. Tämä on oikeastaan ainut varuste, mitä käytän sekä päivällä ja yöllä, koska tämähän ei kastu, kun tämä on tämmöistä hienoa verkkoa ja tämä siirretään todella tehokkaasti kosteuden pois iholta. Niin tätä on tosiaan käyttänyt sitten päivällä sekä yöllä. Aivan loistava liikkuessa, todella hyvä nukkuessa, siirretään sen kosteuden pois ja antaa sitä lisälämpöä todella paljon. Ja jos lämpötilat on aika lämpimät, silleen joku -15, niin silloin nukun pelkästään tässä. Ehkä yläkropassa saattaa olla joku ohut paita päällä, mutta pääsääntöisesti sitten lämpimimmillä ilmoilla pelkästään verkossa. Mutta sitten kun alkaa olemaan tarpeeksi kylmä, siellä 25-30 huitteilla puhutaan, niin siihen päälle tulee sitten vielä toinen merinokerrasto. Eli saadaan siihen iholle luotua näitä ilmakerroksia sitten ilmapalaneuleilla, merinovillalla, tosi hyvä yhdistelmä. Sen jälkeen jalkaan vaihan aina puhtaat unisukat, eli mulla on vartavasten tämmöiset tosi isot pitkävartiset villasukat, jotka on yleensä mulla makuupussissa koko ajan ihan vaan sitä varten, että ne siellä pysyy, säilyy ja niitä ei tule muuten käytettyä. Ja nämä sitten laitan jalkaan nukkuessa. Eli kun ne on löysät, ne ei purista mistään, mukavat jalassa ja antaa sitten mukavasti sitä lisälämpöä sinne makuupussiin. Itse tykkään käyttää nukkuessa tämmöisiä merinovillaisia sormikkaita kylmillä keleillä. Lämpimillä keleillähän näitä ei taas tarvitse käyttää, mutta sitten tosiaan kun tosi kylmässä nukutaan, niin silloin nämä on oikein hyvät olla päällä. Antaa sinne ääreisverenkiertoon sormiin sitä lämpöä. Ja sitten kun sormien lämmittämiseen ei mene niin paljon sitä kehon lämpöä, niin sitä riittää sitten paremmin tuonne ihan sitten sinne vartalon ja varpaitten lämmittämiseen. Ja itse en tykkää nukkua makuupussin sitä huppua käyttää. Yleensä se huppu on mulla ihan sitä varten vaan, että pidän siellä tyynyä. Niin sitten käytän nukkuessa kypärälakkia. Käytännössä aina kylmillä keleillä. Eli tämmönen tiukka tai silleen sopivan tiukka, hyvin kasvoilla pysyvä ohvelifleese palaklava kypärälakki, jonka saa sitten tarvittaessa viettyä ihan tänne kasvoille suojaksi tai kasvojen päälle, mutta yleensä pidän sitten tässä, että se suojaa sitten suurimman osan kasvoista. Ja siihen päälle sitten vielä yleensä laitan karvalakin, että sitten pysyy pää mukavasti lämpimänä. Toki jos on oikein kylmä ilma, niin silloinhan on pakko huppuakin käyttää, mutta pääasiassa en käytä, että tykkään nukkua tuolla hupun ulkopuolella sitten. Ja tämmöisellä varustuksella kyllä on tosi hyvin nukkunut ja pärjännyt pihalla nukkuessa kovassakin pakkasessa.
Mutta sitten tämän pukeutumisenkin kanssa on, että ei pidä heti lähteä liian paljon laittamaan niitä vaatteita päälle, että ei kaikkia kerroksia, koska puetaan liian paljon, hikoillaan, iho kastuu, makupussi kastuu ja sen jälkeen sitten alkaakin paleilemaan. Eli vähän ohuemmin vaatetta päälle ensinnä, jos paleilee, lisätään sitten tarvittaessa. Mutta sitten lähdetäänkin jo tänne petivaatteiden puoleen. Eli itse käytän teltassa, tunneliteltassa pohjalla routamattoa, eli semmoista paksua solumuovipatjaa, joka on koko sen teltan pohjan pinta-alan mukaan leikattu. Eli siellä on eristävä kerros. Jos vaikka esimerkiksi 2 nukkuja on, niin molemmille on siellä, kuitenkin aina pikkusen ollaan paljasvarppasena siellä teltassa, niin siellä on mukavampi olla, kun se eristää sitä lämpöä, kosteutta jonkun verran se routamatto siellä. Niin siellä on mukavampi operoida siellä teltassa sitten. Mutta sitten kotateltta, missä ei ole routamattoa leikattu, tai jos on pieni sisäteltta, niin olen käyttänyt sitten ihan solumuovialustaa siellä. Ja makualusta tai routamatto toimii siellä teltassa todella istuinalustana, eli siellä on mukava istuskella vaatteita vaihtaessa, niin voi laittaa paljaat varpaat siihen routamaton päälle, makualustan päälle. Ja jos sitten siellä paljasta telttapohjaa vasten, niin tekee sitä elämisestä ja operoimisesta yleensäkin paljon mukavampaa. Ja sitten sen routamaton päälle taikka tämän makualustan päälle lähdetään laittamaan sitten sitä itse makualustaa. Ja nyt päästään sinne R-arvojen ihmeelliseen maailmaan. Eli makualustan eristävyyttä tai lämpötilaa kuvaamaan käytetään tätä R-arvoa. Eli periaatteessa mitä isompi R-arvo, sen lämpimämpi patja on. Eli näin karkeasti sanottuna kesäkäyttöön R1-2 riittää ihan hyvin, solumuovialustat, sitten ilmapatjat, joissa ei ole mitään eristettä. Sen jälkeen keväästä syksyyn käyttö 3-4, 3-5 oikeastaan menee silleen. Siellä on yleensä vähän untuvaa keinokuitua tai sitten jotain heijastavaa pinnotetta. Ja niillä pärjätään sitten sen syksylle pikkupakkaselle asti. Mutta sitten kun lähdetään puhasta talvipatjaa hakemaan, niin R-arvo on 5 ja siitä ylöspäin. Ja makualustojen kanssakinhan pystytään käyttämään makupussien kanssa tätä kerrostamista. Eli välttämättä ei, jos sitä talviretkeilyä vähemmän harrastaa, niin ei kannata ostaa vartavasten talvipatjaa, koska talvipatjat on aika kalliita, vaan pystytään sitten niitä olemassa olevia varusteita hyödyntämään. Eli juurikin vaikka tämmöinen solumuovipatja, olikohan tässä 2,6 R-arvo, ja sitten jos on joku ilmapatja, vaikka R-arvolla 3 tai 4, ne laitetaan päällekkäin, saadaankin R-arvo jo sinne 5-6 nousemaan näillä. Eli makualustojenkin kanssa tosiaan kannattaa käyttää sitä kerrostamista, jos ei vartavasten halua tosiaan tämmöistä talvipatjaa hommata. Mutta näppärä ja monastikin ilmapatjat saattaa olla äänekkäitä, niin se sitten helpottaa, että kun siellä on solumuovi alla, niin se ei ole niin äänekäs. Ja sitten makualustat, ilmapatjat saattaa olla aika liukkaitakin, niin se kun laitetaan tähän ilmapatjan päälle, tai ilmapatja laitetaan tähän solumuovipatjan päälle, niin se sitten ei ole niin liukaskaan siellä teltan lattialla varsinkin, että se pysyy paremmin paikallaan. Mutta kannattaa kerrostaa niitä patjoja. Ja saadaan pienemmällä kustannuksella kätevästi sitä mukavuuslämpötilaa itselleen siihen nukkumiseen. Ja makualusta on kyllä semmoinen asia, miten itse on kiinnittänyt nyt huomiota viimeisenä muutamana vuotena. Itsekin meni ennen paljon, tai monet talvet meni pelkällä solumuovialustalla, ohuella semmosella koska sillä ennenkin pärjäsi. Tai sitten jollakin kesäkäyttöön tarkoitetulla ilmapatjalla. Ja niillä sitten pärjäsi, koska ilmapatja, ei totta kai sen pakko olla lämmin. Mutta eihän se välttämättä oikeasti niin vaan ole. No, se oli, koska ei ollut niin paljon itsellä tietoa asioista siinä vaiheessa vielä, kun tätä retkeilyhommaa enemmälti aloitettiin. Mutta nykyään on tullut sitten kiinnitettyä enemmän huomiota tähän makualustaan, koska sehän on kuitenkin vähintään yhtä tärkeä, ellei jopa tärkeämpi makupussiin verrattuna, koska tämä eristää sieltä alta tulevalta kylmyydeltä. Eihän se makupussi eristehän on lytyssä nukkuja alla, jolla se makupussihan ei lämmitä kunnolla sieltä alakautta, vaan
makuualusta on se, mikä niinku sen homman hoitaa. Eli siihen kannattaa kyllä kiinnittää huomiota oikeasti paljon, koska monta paleltua yötä olisi varmasti itsekin nukkunut paremmin, kun olisi aikaisemmin hommannut kunnon makuualustan. Mutta näillä puheilla päästäänkin sitten itse tähän makuualustaan, eli mikä mulla on. Eli mulla on itsellä käytössä Ravin Hyperspere 9,5, eli tämän R-arvo on 9,5, joka on jo sitten niin kuin todella korkea. Eli tällähän pärjää jo sitten käytännössä pakkasessa kuin pakkasessa, varsinkin yhdistettynä sen routamaton tai sulumuovialustan kanssa. 10 senttiä paksu, 64 senttiä leveä, eli tässä mahtuu vähän pyörimäänkin, ei haittaa vaikka kylkeä kääntää, ei tipu patjalta. Ja mukavat tämmöiset ei kovin korkeat nypylät on tässä, eli maltillisesti on niin kuin lokeroitu tämä. Ja olen kyllä tykännyt, että minulla on tämän talvi ollut tämä nyt käytössä. Ostin nyt tässä syksyllä tämän, kun tämä tuli myyntiin meille, niin hommasin ja on kyllä niin kuin, olen tykännyt tästä. Untuva täytteinen, eli täällä on 650 Filpoverista Crankersin kosteussuojattua untuvaa. Eli ei haittaa vaikka pikkusen saapi kosteuttakin sinne, niin se ei untuva mene lyttyyn ja menetä sitä lämmittävyyttään. Mutta toki kannattaa aina täyttöpussilla täyttää, ettei sinne vartavasten tarkoituksella hengitetä sitä kosteutta. Sitten pattia ympäriltä löytyy 2 tämmöistä kuminauhaa. Palataan näihin kohta, mutta vilkastaan sitten minun makuupussia tässä välissä. Makuupussina minulla on jo monituista vuotta vanha Marmotin Neversummeri. En muistakaan milloin tämä hommasin, mutta kuitenkin on 6-7 vuotta on varmasti ollut jo tämä meikäläisellä. 650 Filpoweri, eli perushyvänlaatuinen untuva tässä. Ja makuupussin miesten comfort-arvo on -18. Eli ei puhuta vielä edes kovin järeästä talvipussista. Ihan ok, mutta ei tosiaan mikään superjäreä tai niin kuin todella kylmiin olosuhteisiin tarkoitettu talvipussi. Ja miksi mulla ei ole semmoista makuupussia, jolla pärjää -40 asti, on se, että ne on ihan järkyttävän kalliita. Niihin saapi 1000 lappusen laittaa rahaa, eikä välttämättä riitäkään. Niin ostin sitten silloin aikanaan tämän -18. Makuupusseissa ilmoitetaan tämä limit-arvo, tai limitti, komfortti ja extreme. Eli limit-arvo on niin sanottu naisten comfort-arvo, komfortti on miesten mukavuuslämpötila tai mukavuuskäyttölämpötila ja extreme on sitten, eli missä et välttämättä kuole hypotermiaan lämpötila. Itse kahto silloin, että tässäkin kuitenkin on 44 astetta on extreme, että tämähän on jo kovan luokan makuupussi. Ja onkin ihan siis perushyvä makuupussi, mutta ei tämä niin kuin mikään semmoinen niin todella järeä makuupussi ole. Ja tässä on nukuttu 30 pelkästään. Nuorempana poikana sitä tässä tarkeni ihan mukavasti, varsinkin vielä vivyä kun käytin, eli semmoista niin kuin Gore-Tex-suojapussia tässä päällä talvella, niin sillähän nukuttiin kyllä. Mutta näin jään myötä, niin tässä ei taho enää pareta kovemmissa pakkasissa, niin tähän päälle sitten hommasin vähän niin kuin lisälämpöä. Ja lisälämmikkeeksi hommasin, tai itse asiassa tein itse tähän makuupussiin niin tämmöisellä kuitueristeellä olevan peiton. Eli itse on peittojen vannoutunut käyttäjä, ystävä, ja on peitoilla nukkunutkin sitten kesäisin ja syksyisin, keväisin jo monituista vuotta. En ole kesäisin makuupussia käyttänyt pitkään aikaan, vaan peittoja. Nämä on käteviä, vie vähän vähemmän tilaa, painaa ja mukavampia nukkua minusta. Mutta tosiaan ompelin tämmöisen reilun kuitupeiton tähän ja tällä yhdistelmällä sitten tarkeneekin jo nukkua tosi mukavasti. Eli tämä tulee tähän makuupussin päälle. Makuupussi jalkopää laitetaan vaan tänne peiton jalkamukseen ja peitto kääriytyy tähän makuupussin ympärille. Katsotaan tuossa lattialla vähän tarkemmin sitten tätä hommaa vielä. Mutta tällä yhdistelmällä sitten tarkenee jo aika mukavasti. Ja
tähän olemassahan on, että miten lasketaan niin kuin 2 makuupussin tai yhteiskäyttölämpötila-arvoja. On olemassa kaavoja, mutta minusta se on vähän epämääräinen se kaava ja se antaa vähän mitä sattuu lämpötiloja. Niin, tässä on partioita sivulta löytyy tämmönen 2 makuupussin niin kuin lämpötilataulukko. Löytyy muualtakin Annina Perätalolla esimerkiksi on sivuillaan tosi hyvä kaavio tästä. Mutta näiden avulla pystytään sitten vähän laskemaan karkeasti sitä yhteenlaskettua käyttölämpötilaa. Eli peiton komfortti valmistaja ilmoittaa eristeen käyttölämpötilaksi noin -5, mutta pyöristetään se sinne nollaan, koska se on hyvin yksilöllistä, tai laitetaan nollaan tämä. Ja tämän makuupussin komfortti oli se -18. Eli täältä taulukosta voidaan katsotaan vaikka täältä yläreunasta, eli makuupussin käyttölämpötila komfortti on -18, -17 on lähin lämpötila. Sitten katsotaan täältä vasemmasta reunasta peiton komfortti, no sieltä nyt ei nollaa löydy, mutta tuo 1 löytyy ja räklätään sieltä yhteen. Eli teoreettinen mukavuutta niin kuin käyttölämpötila taulukon mukaan on -40. Eli sehän nostaa jo ihan älyttömästi sitten tuon makuupussin käyttölämpötilaa, tai tämän yhdistelmän niin kuin lämpötilaa. Ja tosiaan siellä Kilpisjärven reissulla oli se 37 astetta pakkasta, ja tässähän nukuttiin aivan todella hyvin tällä yhdistelmällä. Ei mitään ongelmaa ollut tämän suhteen, vaan todella mukava oli kyllä nukkua. Ja silleen sä itse tykkään tästä peitosta toisena vaihtoehtona tässä päällä, koska se tulee vähän väljemmin. Tuo huppupuoli ei mene niin täyteen ja tämä sitten istuu rennommin tässä makuupussin päällä. Se ei paina makuupussia likimainkaan niin paljon lyttyyn kuin mitä toinen pussi. Ja tosiaan kevyempi, pienempi, mitä on sitten vaikka toinen pussi. Ja sitten tällä on mukava nukkua. Pari yötä oltiin autiotuvissakin, niin autiotuvassahan tämä on mukava käyttää. Ja tässä kuitenkin se käyttölämpötila riittää sinne nollan alapuolelle pikkusen. Niin aivan hyvin tarkeni sitten öisin tuvassakin nukkua tässä pussissa. Mutta lähdetään katsomaan vähän tuohon lattialle, että miten se tuo koko kompleksi sitten kasataan. No niin, eli aivan ensimmäiseksi nukkumajärjestelmässä laitetaan makuualusta. Siellä on kumilenkit paikallaan. Ne on sen verran väliä, että ne voi olla koko ajan tuossa patjassa paikoillaan. Ne ei häirihe siellä mitään. Niin napataan siihen päälle sitten makuupussi. Leveään makuualustaan niin tosi hyvästi asettuu pussipaikoilleen siihen. Ja sen jälkeen otetaan vaan ja laitetaan peitto. Eli ensimmäisenä pujotetaan tämä makuupussi tänne jalkopäähän. Ja sen jälkeen asetellaan vaan peitto hyvästi. No nythän tässä vaiheessa peitto pääsee pyöriessä tippumaan päältä, mutta voidaan kääntää yhdistelmä vähäksi ylös alasin. Ja tänne peiton reunoihin on ommeltu molemmille puolille tämmöiset lenkit. Ja kuminauhoista löytyy sitten tämmöiset kiinnitystapit tai tämmöiset lenkit vaan. Ja näillä saadaan sitten tämä peitto kiinnitettyä tänne makuualustaan molemmille puolille. Tuolla saadaan sitten kiristettyä tätä, että miten tiukkaa se tuo peitto tähän niin kuin makuualusta ympärille tulee.
Saa aika napakasti tuo ja sittenpä ei muuta kuin pyöräytetään koko komeus taas oikein päin. Ja nyt meillä on täällä makuupussi tosi hyvin kiinni ja täältä vielä löytyy peiton päätypuolelta löytyy klipsi, jolla saadaan sitten tuo peitto tuolta makuupussin takaa laitettua kiinni. Ja peitosta löytyy vielä tuosta päältä kurennyöri, eli saadaan sitten tuosta kaulalta laitettua kiinni tuota peittoa, jolloin se vähän on tiukemmin siinä ympärillä ja ei pääse likimaankaan sitten niin paljon sitä kylmää ilmaa sinne. Mutta siinäpä meillä rupeaa olemaan tämä nukkumasysteemi paikoillaan. Mutta tämmöisellä nukkumisvarustuksella meikäläinen tosiaan näillä talvireissuilla nukkuu. Ja tästähän on helppo sitten tosiaan, että jos on vaan vähän pakkasta, jätetään peitto pois. Jos on paljon pakkasta, laitetaan peitto päälle. Niin helppo muutella sitten sen lämpötilan mukaan, että mitä siihen nukkumiseen tarvitsee. Ja peittohan ei ole pakollinen. Tämä moneltakin löytyy kotoa esimerkiksi ylimääräinen kuitutäytteinen kesämakuupussi tai joku vanha kuitumakuupussi, niin sehän on sitten hyvä siihen päälle laittaa niin kuin toiseksi makuupussiksi. Ja se onkin silleen, että jos on untuva pussi alla, niin kuitua päälle, koska se kuitu ottaa sen untuva pussiin tulevan kostaven sitten ja siirtää sitä poispäin, koska se kuitupussi paremmin kestää sitten sitä kosteutta. Entä mitä untua? Ja kuitupussit silleen vähän istuu väljemmin yleensä, että jos on kaksi varsinkin aika saman kokoista untuvapussia, niin ne untuvat sitten menee littiin siellä, joka vaikuttaa sitten siihen lämpötilaan. Eli jos untuvaan kun pitää olla silleen pöyheänä, että jos se on litissä 2 kerrosta untuvaa, niin lämpöarvot siellä kärsii sitten. Eli untuvaa alle, kuitua päälle ja se kuitupussi sitten mielellään tarpeeksi väliä siihen untuvapussin päälle, että se ei tosiaankaan purista sitä untuvaa läjää sieltä. Mutta semmosella yhdistelmällä kyllä pitäisi tareta ja pärjätä aika paljon. Ja tuosta taulukosta, mikä löytyy tuolta aiemmin videolta, niin siitä on tosi hyvä sitten vähän ottaa osviittaa, että minkälaisiin lämpötiloihin niillä omilla makuupusseilla sitten pärjää. Sekin taas on sitten yksilöllistä, että tämä ei ole mitään niin kuin kiveen kirjoitettua totuutta, mitä tässä sanelen, vaan yksilöllistä. Ihmiset on erilaisia, että miten sitä sitten siellä maastossa taretaan. Mutta hyvää makuualusta, siihen kannattaa satsata. Untuva pussi, sen ei tarvitse olla kuin -18, -15, -12. Siihen toinen pussi päälle, peitto päälle, niin tarkenee jo aika pitkästi. Mutta ainakin kannattaa kotoisella kotipihassa lähikansallispuistossa testata ennen kuin lähdetään sitten jonnekin pitkälle erämaanvaellukselle tuonne, ettei tule sitten yllätyksiä. Mutta mikäli tämmöiset peitot kiinnostaa, niin meikäläinen tekee näitä. Niin ei muuta kuin sähköpostia laitella vaan, niin näitä tehdään 2 mallia, on talvipeittoa paksummalla eristeellä ja sitten semmoista yleispeittoa, mikä menee kesällä vähän kevyempi, ohuemmalla eristeellä sitten. Ja näitä on täällä, tässä on ollut pieni tilauserä on ollut käynnissä, niin löytyy useampaa eri väriä sitten jo tehtynä ja touhuttuna. Mutta eipä mulla sen kummempaa tämänkertaisessa videossa. Tässä oli, että minkälaisella varustuksella meikäläinen nukkuu talvella jopa alle 30 asteen pakkasessa. Kiitoksia ja seuraavaan kertaan. Heippa!